Hei Asko Karjalainen, mitä sä ajattelet ammatillisesta erityisopetuksesta? No, ammatillinen erityisopetushan on sellaista opetusta, jota yhä enemmän ainakin tarvitaan ja yhä parempi laatuisena. Ja myöskin se on jotakin sellaista, jota jokainen opettaja ammatillisessa koulutuksessa joutuu jollakin tavalla tekemään, vaikka ei olisi siihen saanut valmennustakaan. Eikö jokainen opiskelija jollakin tavalla ole aika erityinen opiskelija? Ai niin, että kaikki on erityisiä opiskelijoita. Niin, ainakin ne on kaikki hyvin yksilöllisiä opiskelijoita. Mitä se hyvä laatu sun mielestä on? Sellaista, että se on sama kuin hyvä laatuinen opetus kaikkialla, että sehän pitää juuri vastata sen kyseisen opiskelijan, jokaisen opiskelijan osaamistarpeisiin. Sitähän se pitää tehdä. Huono opetus on sellaista, että se ei kosketa. Siitä ei ole hyötyä. Hyvästä opetuksesta on opiskelijoille hyötyä. Sanoppa joku esimerkki hyvästä opetuksesta. No kaikki sellainen opetus on hyvää opetusta, jossa opiskelijat oppii. Sitä, mitä niiden pitääkin oppia, ja jos vielä oppivat muutakin, niin aina vaan paremmin. Niin, jos opettaa onkimaan, niin sitten opetus pitää olla semmoista, että opiskelija sitten osaa onkia ja saa kalaa sillä onkilla. No mitä se opettaja siinä sitten tekee? No, se tukee sitä opiskelijan omaa oppimista ja seuraa, että missä menee hyvin ja missä on korjattavaa ja antaa sitten ohjausta siihen asiaan oikealla tavalla. Sillä tavalla, että se opiskelija oikein voimaantuu ja innolla opettelee sitten sellaisia asioita, mitkä on sille vaikea. Vau. Hyvä opettaja saa siis innostumaan. Niin, koska eihän opettaja voi opiskelijan puolesta oppia tänäkään päivänä, vaikka olisi miten itse taitava, niin kyllä se täytyy mennä sitä kautta, että hän saa opiskelijaa innostumaan ja tekemään sitten töitä sen asian. Kiitos. Kuulostaa viisalta.